Moikka! Mä haluan kysyä sulta tänään, että onko kukaan sulle koskaan kertonut, että Jeesus rakastaa sua ja että hänellä on hyvä suunnitelma sun elämälle. Mulle ei kukaan ollut kertonut sitä ennen kuin varhaisnuoruudessa. Ja vaikka mä silloin otin vastaan pelastuksen, niin mä en saanut opetusta Jumalan sanasta, jotta mä olisin osannut käydä elää niin kuin Jeesuksen opetuslapsi. Ja että mun elämä olisi voinut muuttaa suuntaa. Jeesus sanoi Hosea 4 ja 6 jakeessa Amplified-käännöksessä, että kansani tuhoutuu tietämättömyyden vuoksi. Ja se oli totta mun elämässä. Ja se on totta myös monen muun elämässä. Ja ehkä se on totta myös sun elämässä, joka katsot tätä videoa. Ehkä sä katsot tätä videoa, koska sulla on epätoivoinen olo tai tilanne sun elämässä. Ehkä susta tuntuu, että kukaan ei rakasta sua. Eikä kukaan tiedä, miltä susta tuntuu. Tai ymmärrä edes, miltä susta tuntuu. Tai ehkä sulla on kaikki hyvin. Mutta sä oot pitkään kokenut, että sun elämästä puuttuu jotain. Ja vaikka sä yrität miten täyttää sitä puuttuvaa palasta erilaisilla asioilla, niin mikä ei tunnu täyttävää sitä. Ja se johtuu siitä, että sen syvimmän tarpeen voi täyttää ainoastaan Jumala. Se on sun sydämessä syvin kaipaus. Ei ihminen, ei työ, ei urheilu, ei raha, ei lohturuoka, ei mikään tässä maailmassa voi täyttää sitä tarvetta ja sydämen kaipausta. Koska mikään niistä ei ole Jumalan rakkaus. Sut on luotu ole yhteydessä Jumalan kanssa. Siitä hetkestä, kun sä oot syntynyt tähän maailmaan, niin Jeesus on halunnut, että sä löydät hänet. Hänen rakkautensa ja hänen hyvyytensä vetää sua hänen puoleensa. 1. Johannes 4:19, niin sieltä me voidaan nähdä, että me ei edes kyettäisi rakastamaan, jos hän ei olisi rakastanut ensin meitä. Hän on rakastanut ensin sua, jotta sä kykenet tuntea sen suurimman tunteen, rakkauden tunteen. Hän rakasti sua niin paljon, että Jumala rakasti siis sua niin paljon, että hän antoi ainoan poikansa, ettei yksikään, joka häneen uskoo, hukkuisi, vaan saisi iankaikkisen elämän. Hän ei halua, että sä hukut. Ja mä kerron sulle tänään, että sä et huku. Jeesus on juuri nyt tässä hetkessä ojentanut sulle kätensä, kun sä oot löytänyt tämän videon ja etsinyt häntä. Hän on ainut pelastusrengas, joka ei ainoastaan pelasta sua, vaan antaa sulle elämän ja yltäkylläisyyden. Siksi Jeesus tuli, että sun elämä voisi olla voitokasta ja siunattua. Hän tuli tekemään tyhjäksi kaikki perkeleen teot. Se, että susta tuntuu tolta, johtuu siitä, että vihollinen on valehellut sulle. Ja sä oot uskonut ne ajatukset ominasi. Mutta ne ei ole sun omia ajatuksia. Sä et ole niitä kaikkia huonoja asioita, mitä sä luulet olevas. Ne on vihollisen valheita. Vihollinen on valehtelija. Mutta totuus tekee sut vapaaksi. Ja Raamattu sanoo, että jonka poika vapauttaa, on todella vapaa. Ja Jumalan valtakunta on vanhurskautta ja rauhaa ja iloa pyhässä hengessä. Se on Jumalan lasten perintöosa, niin kuin Roomalaiskirja 14 ja 17 meille kertoo. Sun ei tarvii vaeltaa enää pimeydessä, vaan sä voit astua valoon, vapauteen ja ottaa vastaan Jumalan rakkauden, joka vuodatetaan sun sydämeen, kun sä valitset tarttua Jeesuksen käteen ja rukoilla hänet sun sydämeen. Sun kyyneleet voi muuttua ilon kyyneliksi, iloöljyä murheen sijaan. Jeesus on tie, totuus ja elämä, eikä kukaan
käy Isän luo muuta kuin hänen kauttaan. Mä voin omasta kokemuksesta kertoa sulle, että Jumala on todellinen. Ja hän on elävä Jumala. Ja sä voit tuntea hänet henkilökohtaisesti. Hän haluaa olla sun paras ystävä. Ja kuulla kaikki, mitä sun sydämellä on. Hän tuntee sut läpikotaisin. Kukaan ystävä, ihminen ei voi olla semmoinen ystävä niin kuin Jumala voi olla. Se on kaikkein parasta. Jeesus sanoi, että on parempi, että minä menen pois, jotta puolustaja, Pyhä Henki voi tulla. Pyhä Henki on Jumalan voima. Ja sä vastaanotat hänet sun henkeen, kun sä vastaanotat Jeesuksen sun sydämeen. Pyhän Hengen kautta sä voit olla suorassa yhteydessä sun taivaalliseen Isään. Jeesus sanoi, mutta puolustaja, Pyhä Henki, jonka Isä on lähettävä minun nimessäni, hän opettaa teille kaikki ja muistuttaa teitä kaikesta, minkä minä olen teille sanonut. Jeesus myös jatkaa sanoen, rauhan minä jätän teille, minun rauhani, sen minä annan teille, sen hän antaa sulle. En minä anna sinulle niin kuin maailma antaa. Älköön teidän sydämenne olko murheellinen, älkäänkö peljätkö. Eli hän sanoo sulle, että älköön sun sydän on murheellinen, äläkä pelkää. Sun ei tarvitse pelätä enää, eikä sun tarvii olla murheellinen. Sulla voi olla rauha sun sisällä. Ei ahdistusta, ei levottomuutta. Tämä on sun loppuelämän ensimmäinen päivä, jossa valitset ottaa vastaan sen pelastuksen lahjan, joka Jeesuksella on sulle tänään. Ja mä haluankin kysyä sulta, että jos tänään olisi sun viimeinen päivä, niin tietäisit sä varmasti, että sä oot menossa taivaaseen. Sä ehkä ajattelet, että sä oot elänyt ihan hyvin, etkä oot tehnyt mitään pahoja asioita. Tai sit sä voit ajatella, että sä oot tehnyt niin kamalia asioita, ettei niitä voisi antaa anteeksi. Mut tiedätkö mitä? Raamattu sanoo, että jokainen meistä on syntiä tehnyt ja Herran kirkkautta vailla. Ja että synnin palkka on kuolema, mutta Jumalan armolahja on iankaikkinen elämä Jeesuksessa Kristuksessa, meidän Herrassamme. Ja Raamattu myös sanoo, että jokainen, joka huutaa avuksi hänen nimeä, pelastuu. Ja sä oot jokainen, eiks vaan? Sä todellakin oot. Ja mä haluan siunata sua lyhyesti. Jeesus siunaa tätä ihmistä pitkällä elämällä ja hyvällä terveydellä. Jeesus tee itsesi todelliseksi hänelle ja tee työ hänen sydämessään. Ja jos sä et ole vielä vastaanottanut Jeesusta Herrana ja pelastajana, niin mä rukoilen, että sä teet sen nyt. Ja sä et voi rukoilla sun mielessä, koska Raamattu sanoo, että suun tunnustuksella ja sydämen uskolla me vastaanotetaan pelastus. Joten jos sä haluat sen lahjan vastaanottaa, niin sano mun perässä, rakas Herra Jeesus, tule sydämeeni. Anna kaikki syntini anteeksi. Pese minut puhtaaksi. Vapauta minut. Jeesus, kiitos, että kuolit puolestani. Uskon, että nousit ylös taivaisiin ja tulet jälleen takaisin minua varten. Täytä minut pyhällä hengellä. Anna minulle hätä niistä, jotka ei vielä tunne Jeesusta.
ja rohkeus kertoa hänestä muillekin. Olen nyt pelastunut. Olen uudesti syntynyt ja matkalla taivaaseen, koska Jeesus asuu nyt sydämessäni. Ja nyt kun sä rukoilit tämän rukouksen mun perässä, niin sä voit tietää, että Jeesus kuuli sun rukouksen ja hän teki sen. Ja sä voit tietää, että kaikki sun synnit on nyt anteeksi annettu. Ja sä oot varmasti matkalla taivaaseen, etkä kadotukseen. Kaikki parhaat päivät on vasta sun edessä. Halleluja! Ja tiedätkö, että koko taivas juhlii tällä hetkellä, kun sä oot pelastunut. Raamattu kertoo niin. Eikö se ole ihan mahtavaa? Vanha on nyt mennyt ja uusi on sijaan tullut. Sä oot uusi luomus Kristuksessa ja sun tulee oppia tietää, mitä kaikkea ihanaa se tarkoittaa. Ja nyt onkin tosi tärkeää, että et sä jää yksin. Koska sä et ole enää yksin. Pyhä Henki on nyt sussa ja sä oot osa Jumalan perhettä. Sä sait just enemmän siskoja ja veljiä, kuin sä osaat edes ajatellakaan. Joten älä jää yksin, niin kuin mä jäin silloin, koska mä en ymmärtänyt, miten tärkeää on saada opetusta Jumalan sanasta ja päästä yhteyteen muiden uskovien kanssa. Sä tarvitset elävän seurakunnan, jossa sä voit alkaa kasvaa hengellisesti ja oppia, miten seurata Jeesusta ja alkaa elää voittoisaa elämää. Sä oot nyt uudesti syntynyt, eikä vauvakaan pysty elämään ilman ruokaa. Ja sä tarvit nyt hengellistä ruokaa, jotta sä voit ottaa uuden suunnan sun elämään. Ja mä haluankin kutsua sut mun kotiseurakuntaan River Church Finlandiin, jossa mä oon raamattokoulussa täällä Vantaalla. Ja meidän seurakunnan osoite on Ulkoniitynkuja 6. Tuu käymään siellä joku sunnuntai. Meillä on aamukokoukset kello 10 ja iltapäiväkokoukset kello 17. Ja kumpaankin sä oot tervetullut. Ja hei, laita mulle viestiä kommentteihin, jos sä rukoilit tämän pelastusrukouksen mun kanssa. Mä haluan kuulla susta, että mistä päin maailmaa sä oot ja nähdä sut meidän seurakunnassa. Mennään sinne vaikka yhdessä, jos et sä halua yksin sinne tulla. Kuullaan ja nähdään pian. Sä oot siunattu. Moikka!